Joo, terve taas kaikki katsojat. Mä oon Ukkebun. Pelataan taas Terraria pitkästä aikaa. Niin, nyt vähän aikaa tullut pelattu. Viime jaksossa, jonka mä julkaisin varmaan vähän aikaa ennen kuin mä kuvasin tämän jakson. Niin siis mä julkaisin sen vähän ennen kuin mä kuvaan tämän jakson, mutta siis se on kuvattu joskus kesällä. Joskus kesäkuussa varmaankin. Niin. Niin siinä jaksossa tapettiin Moonlordi. Ja tos pari päivää sitten tulin. Päätin, että vois päivittää modloaderia. Sitten tulin tänne Terrariaan ja tavallaan muutaman Moonlordin lisää. Sain vähän luminaittia kerättyä. Mä craftasin Seraph Tracersit, eli paremmat siivet. Mä craftasin itselleni Arcti Elementsin. Ja sitten mä päivitin tän kellon. Ja sit nyt mennäänkin tappamaan sit seuraavia bosseja, eli Sirno. Gensoko-modi päivitti tossa ja nyt siihen on adattu Sirno. Siinä ei mun tietääkseni ole kuitenkaan musiikkia vielä, että koska siinä ei ole musiikkia, niin se tarkoittaa, että mä tuun addaamaan Sirnon musiikin varmaan touhoukutosesta, eli Eostista. Tähän päälle, että tässä ei kuulu vanilla bossin musiikkia. Eli joo, laitetaan Sirno vastaan. Mikä sä oot muuten? Living Black Blue. Okei. Anyway, painetaan Sirno. Pelvaimmin se ei tehnyt yhtään mitään. Mitä se droppas? Mikä toi jo? No. Okei, okay, sitten semmoseen laitoon se tähän. Joo. Yö tarvitaan. Okei. Okay. Sitten vaihdetaan Sitten ei fightata Frostmoonia, vaan fightata sitä bossia vastaan. Pitäis pärjätä sille minun potione, jos mä en pärjää, niin mun 4 näitä spavnereita. Joo. Fightata sitten sitä vastaan. Mihin tätä piti hakata? Tätä mentiin kun on... Se ruvetaan... Oi niin joo! Mä en ookaan fightannut tätä bossia vastaan vähän aikaa. Hetkinen, onko se mun yläpuolella? Ei kun mun alapuolella. Ja mun yläpuolella. Missä? Okei. Okay. Alright, mä oon puttu HP:ta. Ai niin joo, mä sain muun lordi Mjolnirin. Ja jonkun tämmösen. Keihän. Ei kyllä kauhean tehokas. Niin joo, mä en oo craftannut solarsettia. Voi, okei, joo, tää ei oo hyvä paikka. Mennäs kauemmas talosta. Ei itse talo, mutta tää on toinen talo. Mä en muista yhtään missä mut talot on, joten mä saan kävellä niitä. Right. Astrum Deus laittaa näitä kattamiinuja. Mä en pidä niistä miinuista.
eivät ole kivoja. Ne tekevät paljon damagea. Miten bossi vetää? Maanalla. Jaha, siinä meni se NPC. Wait. Mä en voi livestealata näistä. Tää on hyvä. Kotionet ois voinut olla hyvä idea. Tää on niin paljon näitä miinoja. Et ne ei enää räjähdä. Mitä? Toinen laittaa miinoja ja toinen ampuu laaseria. Sä oot ilmeisesti se, joka ampuu laasereita. Mulla nyt kuolee vähän NPC:tä. The Great Purge tästä vaan. Tää ihmeellistä. Eipä oo livestealatakki. Tehdään vaan tästä suuri puhdistus. Tää Neuvostoliitto, mutta mikä sillä nyt väliä. Terrarian suuri puhdistus. Pitää pysähtyä tähän hetkeksi. Täällä ei ole tilaa väistellä kunnolla enää. Mistä sääkin tulit? So, mä en enää tiedä miksi näitä on yhtäkkiä kaksi. Mä oon muuten vieläkin Eternity Modissa, tajusin just. Joo, mä unohdin, että tämä maailma taitaa olla vieläkin Eternity Modissa. On niin sammuttaa se. Mut ei Eternity Moden pitäisi kalamitibosseihin vaikuttaa. Tästä kustaa. Ei kyllä sit voi laistilata, mutta on kovin paljon. Missä se toinen ees oo? On ne täällä molemmat. Menee alas, toinen menee ylös. Tämmötti. Tämä timestoppihan on 10 sekuntia. Tämä ei oo hyvä. Melkein kuolin tossa. Uudestaan. Kotionit ois ollut ehkä hyvä ajatus tähän paittiin. Okei. Näiden contact damage on niin iso. Tuon päähän. Sinne mennä. Sinne meni seuraavaan pääsee. Ja suurin osa damagesta tulee kyllä tosta efektistä, minkä ne antaa. Tulee itseasiassa kohta valmiiksi. Ehkä
ehkä vaan käyttää sen itse seuraavassa fightissa. Voi. En pysty. Au, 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 au. Varmaan vaikein boss fight tähän mennessä. Ei olisi pitänyt seisoo siinä, mutta... Toi kun... aika rupes käymään taas, niin... rupes lagaa hiela. Tässä potio on nyt mukana tuu sit takas.